pommitusta aina. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja nyt me ollaan 24 tuntia Aaltokaupassa. Ja kattokaa, tää on vähän niinku yötä. Jos tohon laittais pisteet, ja tohon laittais pisteet. Niin, että siinä lukis yötä. Mä oon nyt siis yötä Aaltokaupassa. Tää video on kaupallisessa yhteistyössä Vesijärven auton kanssa. Ja te ette usko, mitä ne sanoo meille ennen tätä. Niin ihan heti aluksi. Hei, mä laitan hälyt päälle ja lähden kotiin. Olkaa te kun kotona. Olkaa kuin kotona. Moikka! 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 Sano, et olkaa kun kotona, niin soita mitä ei. Ja kello on nyt siis 9:50. Kello on nyt siis 2:50. Ja sitä meni kiinni 3:00. Normaalisti viikolla tää menee 6:00, joten meillä on ihan sikana aikaa tehdä mitä vaan me halutaan Aaltokaupassa kahdestaan. Reissulla, kun meillä on niin paljon niin kamaa. Oikeesti kattokaa. Kattokaa miten paljon kamaa meillä on. Oikeesti näyttää siltä, että me ollaan nyt yli menossa kuukauden matkalle. Niin. Tai me ollaan muuttamassa jonne. Niin. Nyt meillä on siis reput mukana, kun eilen meillä me tehtiin läksyjä. Ja sit meillä on meidän tyyny täällä. Sit meillä on tällainen tosi hyvä peli. Ja meidän... Oi oi! Painopeitot. Ja sitten täällä meillä on meidän uikkari. Et jos mennään sinne autopesulaan uimaan. Yökkärit. Mun nää silmälaput. Mä en näe mitään nyt. Ja sitten meillä on kirjoja. Ihania kirjoja. Sitten me... Ups. Sitten meillä on tällainen, jos pitää niinku ratkaista. Niin, meillä on siis pelejä, paljon lautapelejä, ilmapalloja. Ja sitten tietenkin puukku, jos me halutaan tehdä niinku jotain ilmapallojuttuja. Mun painopeitto. Ja sitten, huomiseksi vaateita. Ja sitten laturi. Joo. Et pystytä kuvaa tää koko ajan. Ja sitten meillä on meidän takit tietty mukana. Mun puhi. Mun pehmanalle. Tää on mennyt mun. Ja meidän rullaluistimet. Mä en tiedä, mitä se rullaluistimet ovat täällä. Niin. Sitten meillä on nää meidän ähtäristä ostetut tällaiset niskatiinit. Sitten meillä on meidän pyyhkeet. Hammasharja. Sitten huomiseksi vaatteita. Ja huomiseksi vaatteita. Ja tässä oli tällainen pieni esittely. Et tässä on kaikki, mitä me tarvitaan. Eli kengät pois. Ja katsotaan kuinka söötit sukat meillä on. Oikeasti nämä miehän sukat on niin mukavat ja niin söötit. Katsotaan näitä. Siis mun kaveri pelkää näitä sukkia, mun paras kaveri. Ja sitten se on silleen, kun se näkee nämä sukat. So, arvo mitä? Lattialavaa. 5, 4, 3, 2, 1. Mitä tää päälle pääsee? Onneksi tässä autossa oli ikkuna auki. Käsi! Sisälle! Uipiis! Pääsin tänne. Uhuu! Nyt mä en hinnin täältä pois, jos sattaa. Ei nyt tohon! Lattialava! 5, 4, 3, 2, 1.
paljon puuhaa? Hän on yksi. Hän on ainoa. Sofia! Hän näyttää niin upealta kuin kävelee catwalkia. Oi, eikö olekin upea? Tosi hyvät liikkeet, Sofia, just noin. Woohoo! Hän näyttää upealta, hänen Gugu ja Mien Dain asuisi viikingin kengissä. Wow, ja Vesijärven auton paketti autossa. Eikö olekin upea? Hyvä Sof, just noin. Kiitos, Sofia! Nyt me rullaluistellaan! Sopattisen unilelun Nalle puhiin mun lempiunilelun, et saa hyvin unta. Ja nyt me ollaan rullaluistimilla! Nalle puhiin piilotusta ja mä aloitan nekana. Mä voin piilottaa niin pahaa paikkaa, että koskaan löydän. No toivottavasti löydän. Laittaisiko tänne? Laitan tän ajamaan auto. Nalle, kultaseni. Sä oot jo tarpeeksi vanha. Saat pikkusen ajokortin. Turvis on aina tärkeää. Oh, ihan Nalle puhu ajan, se on ihan kunnon hurjistelija. Jee, sä löysit sen vihdoin. Meni vain tunti kauhuseja. Vaihdetaan meidän kaikkien paikkaa, että sitten joku työntekijä saa aamulla semmosen kivan palapelin. Joo. Nyt kello on kohta 6 ja nyt me kokeillaan tällaista. Hyppä kyytiin! Nyt kello on jo kohta 8 ja me tultiin tänne Ford Storen puolelle. Kun voittaa Sofia tällä kertaa. Mikä meillä on? Tämä. Siinä. Race red. Toi on meidän. Eli kilpapunainen. Wow. Nyt et täältä just sammu valot. Ja kun täällä on tällainen tosi jätti telkkari, niin nyt me katsotaan meidän voimistellaan autoon täällä videoon. Ja jos te ette vielä nähnyt sitä, muistakaa käydä katsoa se. Nyt kello on jo vähän yli 9. Wow. Siis yli 9. Mä oon oltu täällä jo aika kauan. Kohta voisi ehkä mennä nukkumaan. Hei. Rouva Sofia. Haluaisin ostaa tämän auton tässä. Okei, se on lastissa. Me ei nukuta. Tää on tosi mukava, mut silti mä otan vauvaa koko yö ja kaikkia hauskaa yhtä. Woohoo! Jee, nyt mennään! Kello on nyt 7:10. Mä oon tosi tarkkaan ajoista. Ja sitten nyt me ollaan piilosta sopikaa.
ollut siellä? Me ollaan täällä autokaupassa yksin. Pimeässä. Ja täällä on tosi kivaa. Kattokaa näitä pomoja. Täällä on oikeesti pimeetä. Diskoa. Täällä on ihan kaa. Siis me aletaan tutkia, että mitä oikein täällä on. Oleks Matti taskulla mut mukaan? Kyllä täällä olisi muuta eikä pelattavaa. Nyt kun täällä on ketään kertomassa, mitä pitää tehdä. Tässä on joutsen. Nyt me tehdään eri käsivarjoja. Hei, olen joutsen. Haluaisin ystävän, olen yksinäinen. Hei, mikä sen nimi on? Minun nimeni on Sofia. Moi, olen joutsen. Mikä sinä olet? Olen käärme. Hei, olen joutsen. Hei, ollaan parhaita kavereita. Nyt me tultiin tänne rengasvarastoon. Meillä ei ole hajunkaan, että saamme olla täällä, mutta ollaan kuitenkin. Nyt me yritetään vierittää tämän rengasta ja katsotaan, mitä tästä tulee. Oi, että kato joku vähän kevyempi. Mä jäin vankilaan ja toinen työntää mua. Kello on nyt 10:30, no, eikä me ole vieläkään menty nukkumaan. Mutta kun ei voida mennä EBNRin, niin tässä on kunnon porrastreeniä. Näytän palkintoja, mitä Vesijärven aukon työntekijät on saanut. Me löydettiin tällaisia pullia. Ja syötiin kaikki rämmöä. Mitäs oli? Mun 4 jäi vielä. Jaksit vielä? Mä en enää jaksa. No mä en edes tiedä, että kenen nää on, mutta... Me kumminkin vaan syötiin. Me ei olla koskaan pelattu lautapelejä yöllä. Ja niin. Tästä tulee tosi hauskaa. Ja 5. Ja nyt mun varo, mä saan timantin. Mä oon vielä tottunut tekemään lyhyihin hiuksiin kampauksia, mutta nyt te harjoitellaan. Mä aitan pestä meidän hampaat. Nyt kello on 11:55 yöllä, ja mä päätin, että nyt ois aika mennä nukkumaan. Ja mä ajattelin mennä nukkuun nyt tähän, koska nämä kengät on tavallaan niinku yhdistetty, niin tässä on hyvä nukkua. Niin, nää vaikuttaa tosi pehmeiltä. Hyvää yötä! Nähdään aamulla! Ja täälläkin on tosi mukava. Mä oon tällaisessa toisessa pakettiautossa. Hyvää yötä! Nyt me herättiin ja me vaihdettiin vaatteet. Me nukuttiin oikeasti yllättävän hyvin. Niin, ja nyt me ajetaan katsoa, löytyykö sä mitään hyvää syötävää. Jes, lähti! Hyvä aamupala. Mä nähtäis sokkolaan. Me just löydettiin, että täällä on paljon eskimoita. Ja mä otan nyt vaniljaa. Mä otan sokkolaan. Okei. Hyvä aamupala. Mm.
Tuntuu kohtaan tuplasuklaa, koska tässä on suklaata päällä ja suklaata alla. Tää ei lähde. Yes. Noin, älä sitten. Tää on ihanaa. Me unohdettiin tehdä eilen läksyt, niin nyt me tehdään. Ja me tehdään auton katolla, koska se on kiva. Jes, tervetuloa. Kiitos. Tää oli tosi kiva olla yötä autokaupassa. Tää oli oikeesti ihan sikakivaa. No, kirjoittakaa tonne kommentteihin, jos te haluatte lisää yötä jossain 24H-haasteita. Viikästä yhteisöä ja Instaa. Ja kiitos, kun katsoit tän videon. Ja jotta tää video, jos